Paljon kohua herättänyt sarja 4 juopon illallinen. Jo ennen ensimmäisen jakson esittämistä. Ohjelman esiintyjälista pidettiin viimeiseen asti salassa. Hakuprosessi oli kuitenkin tarkka ja kuluttava. Siinä oli kai jonkunlainen hakuprosessi, eikö ollut? Tai en mä muista. En muista mitään viimeisestä 20 vuotta. Aivan ihania tyyppejä. Huikeita persoonia, suuria persoonia. Mitä sä ajattelit, Arska, tänään valmistaa? No mä laitan tämmösen Arskan erikoisen liharuokalain. Tää on tämmönen ystävyyden teema. Mä teen semmosen ikään kuin vapauden symbolisesti. Ehkä sinivuokot tulee pitämään oman shown. jos... Kello 5 mennessä saapuvat vieraat, jolloin Arskan illallinen on juuri sopivasti valmiina. Ja Arno, tervetuloa. Ja tänään teemana on liharuoka jonkun... Illan edetessä tunnelma rentoutuu ja monimutkainen ryhmädynamiikka yllättää katsojat. Osallistujien avoimuus ja rehellisyys lienevät sarjan kansainvälisen menestyksen perimmäinen syy. Arvatkaa mitä? No mitä? Mä en oo raskaana. Okei. Arska. Eikös meillä ole monet kerrat ollut puhetta tästä samasta asiasta? Tuppa mukaan. No niin. Ota juomaa. Ohjelman päätteeksi juopot pisteyttävät ruuan ja tunnelman. 3. No se stevareiden tulee aika nähty. Lihan kanssa olisin kaivannut jotain kasvista, vaikka ketsuppia. Siksi 4. Tunnelman oli ykkönen, kun mulla oli koko ajan paskat housussa. Ensimmäisen jakson esittämisestä on vain muutama päivä aikaa, mutta tuottajan on mietittävä jo tulevia projekteja. 4 anorektikko illallinen on tässä työn alla ja se on ollut ihan huikea menestys Ruotsissa ja Itävallassa. Tuottaja osasi odottaa syntynyttä kohua, vaikka ohjelman tarkoitus ei ollut loukata, vaan ainoastaan esitellä mielenkiintoisia ruokia ja vaihtoehtoisia tapoja nauttia illallista.